Uspa. Oi, että hyvin istuit. Voi, että kun istuit hyvin. Voi, että kun istuit hyvin. Miten sä niin kauaks lähit? Niin, siellä oli teeri. Siellä oli teeri, ensimmäinen mehtälintu. Taisit törmätä siihen. Lähdetään tänne päin. Hyvä. Voi että sä hyvin käännyt, kyllä hyvin käännyt, vaikka sinne tekis mieli mennä. Tänne päin. Tuo Uusvalla V-ylitys. Tiraa siitä menneen, sen minä kyllä uskon, mutta miten Uusvalla? Hyvä, voi miten hyvin tulit. Voi miten hyvin tulit. Tämähän on kiva leikki, vai mitä? Vetäkö vielä? Vielä kertaa. Hyvä, hienosti. Hyvä. Saksa joku höyhenen suuri. Hyvä. Hän tuota lopettaa vispaan. Hän on avanssilta, vähän niin kuin mallassa. Otetaan pari kertaa tänne. Joo. Se ei, jos ei kuuntele niinku muutenkaan. Niin. Uska. Hyvä. Kato, nyt toimii jo ääni. Hyvä. Jos se ei seiso, niin minä en heitä. Pew!
hyvä. Ja mä hyvin toi. Hyvin, se oli hyvä. Koiran pitää tietysti tulla seisomaan. Osva. Hyvä. Niin. Anna vaan lupaa sille. Heti takaa. Tänne. Hyvä voi että. Noinkin kaukaa tuli hyvää. Tänne, Osva, tänne. Hyvä. Niin se vähän tuolta päin tulleskin. Tänne. Hyvä, voi. Voi että. Seuraavan kerran se seisoo jo tuota launcheria. Tänne. Oi miten hyvin ja pitkästä matkaa niin. Pshu. Anna reikki. Pshu, hyvä. Tänne. Hyvä, hienosti. Ja se näkee, että tuosta kaukaa laukasta, niin se ruppaa tuota seisomaan. Joo. Hyvä. Nouda. Irti. Nouda. Voi että tulee hyvin. Irti. Hyvä. Nouda. Oi että hyvin, irti. Nyt on kyllä ihan tyyni, että joutuu oikeesti ehtimään. Aika hyvin. Nouda. Ei ihan mennyt tarpeeksi kautta.
Oi, että hyvin iso dami tulee, nui hyvin, hyvä! Voi, että hyvin tulee, hyvin tulee. Kyllä se on, pitäis tuo naru ottaa pois. Irti. Hyvä. Nouda. Irti. Hyvä. Hienosti. Hienosti. Hyvä. Hyvä. No saat sä sitäkin vähän. Hyvä. Nouda. Sivutuulen meni. Kohta pitää haista kyllä. Nyt. Sieltä tulee kyyhkynen. Oi, että tulee hyvin, voi, että tuli hyvin, voi, että tuli hyvin, niin. Nouda. Hyvä, totan. Totan. Hyvä, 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 hyvä. Irti. Hienosti. Voi että sulla on ärhäkkä ote nyt. On. On ärhäkkä ote, niin. Hyvä. Tästä sulla on ärhäkkä ote tästä, niin. Siinä on puumerkkinä ja kokeillaan tähän kyyhkyvä jälkeen. Niin jäpi noita höyheniäkin, niin vois ajatella, että haistas tämän. Jätetäänpäs siihen ja näistä koiran kanssa menen tuonne myötätuuleen. Hirmu veto oli päällä, katsotaan miten käy. Siitähän sen jälki lähtee. Tos, tos, siitä. Se lähti ihan suoraan jälkeen pitkin. Ihan mennyt. Mä ei kauan kestä tämän jälkeen. Siinähän ne on elinnut. Tää löytää. Ihan lopussa. Nyt otti haju. Ihan lopussa vähän harhautu. Ei, nyt meni ohi. Hyvä, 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 sieltähän ne löytyy.